Hyvää päivää. Luen nyt tähän videolle kirjoitukseni Suomen Euroviisuraati eri linjoilla kuin suuri yleisö. Suomen Euroviisuraati eli Pekka Ruuska, Mikko Niemelä, Markus Sjöström, Kaisa Rönkkö ja Sanni Kurkisua antoivat Euroviisuissa Israelille nolla pistettä kun taas Suomen äänestävä yleisö, minä muiden mukana, antoi Israelille täydet 12 pistettä. Sen sijaan Suomen euroviisuraati antoi 12 pistettä Sveitsin laululle The Code, jonka esittäjä Nemo ei tiedä, onko hän mies vai nainen, ja väittää sen takia olevansa muun sukupuolinen, vaikka hameeseen pukeutunut Nemo, on selvästi sukupuoli-identiteettinsä kadottanut mies. Suomen kansa antoi Sveitsin kappaleelle kahdeksan pistettä. Näyttää täysin selvältä, että sekä raadin että yleisön valinnoissa oli muitakin vaikuttavia tekijöitä kuin musiikki, eli politiikka raatilaiset menivät mukaan antisemittistiseen Israel-vastaisuuteen, jossa aina vain kritisoidaan Israelin sotatoimia, mutta ei koskaan sitä, että kaikki johtuu siitä, että Israel yrittää tuhota ne, jotka haluavat tuhota heidät ja jotka eivät halua, että koko Israelin valtiota on olemassa lähidässä. Lisäksi mukana on genderhulluutta, kuten kisan voittanut Nemo Metler sanoikin suoraan Helsingin Sanomien haastattelussa, että hänelle on tärkeää, että hän voi käyttää euroviisujen alustaa lisätäkseen tietoisuutta sukupuolten moninaisuudesta. Voitto tarkoittaa sitä, että Euroopassa on paljon ihmisiä, jotka ovat samaa mieltä siitä, että sukupuolia olisi enemmän kuin kaksi, vaikka intiimialueisiin katsomisen jälkeen on täysin selvää, että sukupuolia on vain kaksi. Ja kaikki muut tuntemukset eivät perustu biologiaan, vaan ihmisen tunneelämän häirintymiseen. Sen takia, että ihmiset eivät ole sielultaan sataprosenttisesti vain yhtä sukupuolta, vaan kaikissa ihmisissä on molempien sukupuolten ominaisuuksia, jonka takia onkin naismaisia miehiä ja poikatyttöjä mikä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että olisi fyysisesti muita sukupuolia kuin kaksi, eli mies ja nainen. Euroviisut ovat valitettavasti muuttuneet alun perin sävellyskilpailusta show-tapahtumaksi, jossa ei-musiikilliset esitykset, kuten väri- ja vilkkuvalot, tanssijat ja pyrotekniikka, ovat tulleet liian tärkeään asemaan ja itse asiassa häiritsemään varsinaisen musiikin kuuntelua. Mutta ennen kaikkea euroviisut ovat muuttuneet siten, että niistä on tullut homojen vuosittainen juhla, kuten tänä vuonnakin oli monia homoesityksiä. Ja nyt sitten kuultiin ensimmäisen kerran muka muun sukupuolisen esitys. Nemo sanoi, että euroviisujen pitäisi muuttua, niin pitäisi, mutta ei yhä enemmän perverssiin suuntaan, vaan pikemminkin terveempään normaalisuuntaan.